ihmiset pitää varmaan tämmöstä kävelyä tämmöisessä paikassa jotenkin niinku uhkarohkeena tai hulluna tai semmosena, mutta en minä nyt näe tässä mitään hullua. Kyllä mitenkään vaarallista on. Ja se ei varmaan niinku tavaa ihmisen ensimmäinen valinta on lähteä tämmöiselle hylätylle raitiotielle kävelee. Ja kyllä se aina jännittää itseäkin lähteä tämmöiselle, mutta kyllä niistä vaan aina selviää jollain tavalla. Linnankylä, varmaan vanha asema. Ovet on kyllä säpissä. Komiasti on tuo mänty alkanut tuossa kasvamaan, kun nuo juuret näyttää tommoselta, että kasvas tosta maan pinnalta. Ihme, että on pysynyt pystyssä. Nämä on ihan hyvässä kunnossa nämä kiskot tässä. Ne on tietysti noin alalankit tossa vähän niinku venyille sun muuta. Nyt tässä uskoisin, että minä 10 tonni junakuormalla hirveästi ajelis. Mutta resiinalla. Taas on resiinalla varmaan ihan mukavakin tää reissu. Eikä ois arvella, että ois semmosen tuonut mukana. Sillä ois kun polkinut menemään. Ei ois mennyt kauan varmaan. Ai että. Tässä nähtiin, että tuo ei ole ihan laho, mutta nämä muut on niinku suurimmaksi osaksi ihan hyvässä kunnossa silleen, että ei nää niinku lahoa ole. Kyllä nää on niinku jollakin kyllästetty. Tässä näkyy tämmöstä, tiedä mitähän öljyä toi on tai jotakin myrkkyä, mikä tuolla puskee ulos, kun se varmaan kuumenee, niin se tulee sitten ulos toi ja meni ja noista ratapölkistä. Siihen meni riippumatta. Ei se nyt mitenkään nätisti siinä oo, mutta siinäpä se on. Ja siinä pystyy olemaan. Nämä on vaan ärsyttäviä tässä, kun olen keksinyt tämmösen hienon hyttyssuoja ja näitä ei niinku saa millään. Pitäisi olla semmonen yksi köysi vetää tosta niinku ton päältä, että nämä sais pingotettua tää verko, että se sais sillai olemaan siinä kunnolla. Mutta kun tämä on tämmönen, kukaan ei jaksaa yhtä lisää tommosta vetää mukana. En minä ainakaan. No on nyt vähän tommosta. Ei se nätti oo, mutta kyllä se nyt palvelee asiassa. Täällä olisi meillä seikkailuruokaa. Adventure food. Ja summittu eat. Sä nyt valitaan sitten mitä syö seuraavaksi. Ja nämä hyviä on, mutta ne on yleensä menee mahaan, että niitä yleensä tuu oksennettua ulos. Että se nyt on pääasia, että saa jotakin syötyä, ettei nyt ihan pulassa on ruokiensa kanssa tämmöiselläkin reissulla.
macaroni and cheese. Eli suomeksi makaroni Jesse. Nämä ei kyllä yleensä petä. Tässä on ehkä kyllä vähän enemmän suolaa. Tässä on parempaa. Mutta ihan hyvä. Ihan hyvä. No niin, se on aamutoimet tehty ja puurot syöty. Vellit naamaan. Kello on 5 aamulla. Niin toisin sanoen ei hirveästi tullut nukuttua tuossa yöllä ja sitten vihtinyt jäädä enää nukkumaan, kun sitä olisi kumminkaan enää tullut mitään, kun alkaa tää valoisuus olemaan niin kovasti täällä, että ei olisi uniin maittanut. Mutta nyt sitten uudella energialla, puurolla ja marssilla ja kahvilla kuule eteenpäin. Yritetään päästä virroille tänään. Katsotaan miten käy. Vesi alkaa olemaan vähän loppu. Pitääkö ottaa purosta vettä ja keitellä sitä sitten. Että semmonenkin mahdollisuus on. Se ei kyllä maistu hirveän hyvälle, mutta vettä nyt ei voi olla lotraamatta kyllä. Että on olla paskanen naama. En tiedä. Ihan sama. Täällä ei tarvitse näyttää hyvältä. Eikä kauniilta. Täällä kukaan kummiskaan näkemässä. No niin, ottako matkaan Mars? Vähän tarkoituksella lähinkin, tai ajattelinkin lähteä ne aikaisin, että ei olisi niin hiton kuuma koko aikaa. Sekin on aika raskasta semmosessa 25 asteen helteessä tarpoa menemään. Tämä on huomattavasti siedettävämpää tämä aamun raikkous ja semmonen pikku kylmyys. Täällä nyt kylmä on, että ei tarvinnut edes makuupussia tossa kun nukku menemään. Onhan tää välillä vähän tylsää tarpoa tämmöstä. Tässä siinä on lukki tehnyt pesä. Vähän pikkuhiljaa niin vaikka on semmosia rätkiä täällä hirveesti. Ei tykkääkö herättää niitä tähän aikaan. Taitavat olla vielä nukkumassa. Joo, tämmösiä merkkejä. 443 Kihniö. Kyllä. 443 kilometriä Kihniö. No ei vaitiskaan. Taas se kyllä joku pesä. On petipuut menossa, kun ärhäkkästi nostavat meteillä, kun kävelee lähellä. Taitaa olla yhtä huono unisia kuin minä tällä päivällä. No nyt on puu kaatunut raiteelle. Voi elämän kevät. Oh. Joku koira alkaa houkkua. Pääsen täältä pois. Nälkäinen koira, kun on ulva.
Ei oo varmaan saanut kuin nappuloita. Tien ylitys. Ihan se jossakin. Tuolla on joku mökki. Joutuvat heräämään tähän aikaan. Kello 6.20 ja koira haukkuu niinku joku mörkö menisi. Kaikille koiraomistajille voi sanoa, että ottakaa kissa. Ei tarvitse kuunnella tommosta möykkää. Koko pitäjähän tuo herää, kun tommonen möykkääminen. Täällä kun laitetaan ihan Terminaattorit silmille. Aurinko paistaa. Naama ruskettu. Aika tyhmän näköinen äijä. Kävelee tämmössä. Ei onneksi tullut kukaan vastaan. Ei oo tarvinnut pyydellä anteeksi, että näyttää semmoilla Terminaattorilla. Kohti auringon nousua. Aamusorastusta. Ja tuskasen kuumia kelejä. Sen verran vielä kosteutta tossa ilmassa, että se ei oo päässyt lämmittämään. Voin muuten paljastaa semmosen pikkusalaisuuden näistä hommista, kun kaikki on nähnyt niitä hienoja videoita, jossa ne miehet kävelee jossain hienossa maisemissa eräilemässä. Ja ne ei ihan kerro koko totuutta, että en kertaakaan nähnyt semmoista erävideota, missä olisi se äijä joutunut kengännauhoja solmimaan. Se on muuten semmonen homma, että niitä joutuu aina solmimaan. Mullakin on ihan aivan menee kohta auki. Se on ihan... Eikä tokkaan halua kertoa kaikkea niitä kommelluksia. Sitten semmonen homma on kaas, mitä ne ei ole ikinä kertonut, että pepantteenia persväliin. Niin se ehkä se niitä hiertymiä. Minä olen sitä kokeillut ja se kyllä toimii. Nyt vaan jää ne pepantteenit apteekkiin. Eihän minä huomannut, että ei minulla ollutkaan semmoista pepantteenia, mutta minä otin sitten vaseliinia. Sitä vaseliinia yleensä tuukataan huuliin, mutta kyllä se toimii tonne alanivuusinkin. Ne on tämmösiä pro-tippejä. Joo, se olikin Kihniön asema tämä tässä. Ihan joskus junat tullut. Tää on laituri. On varmaan jotakin riiattu. No tossahan menee ihan hyvin. Ihan hyvä tienpolku. Joo. Ottaa pikku breikkerit tässä. Tuolla taitaa olla huussi tuolla. Ei nyt vielä hirveästi paskattais kyllä. Huussi. Käyn kattoo huussia. Joo,
WC-naiset ja WC-miehet. Oi saakeli. Sinne on 50-luvun paskat väännetty joskus. Vuonna miekka ja kivi. Onpa taas vaan luovuttavan pitkä suora. Tää on ihan luotisuora tonne asti. Näkyy tämmönen pikkunen aukko. Se paistaa aurinko. Tuo. Ja niin kuin olisi vielä puolessa välissä tämmöstä. On parmaa. On hyttysiä. Kaiken näköistä porukkaa tännekin mahtuu. No parmat heräs tossa kun aurinko nousi. No hyttyset kyllä pörräsi koko yö. Noi parmat käy välillä nukkumaan, mutta no hyttyset ollenkaan. Niin muuten. Jos oot ikinä hyttysiä tai muita öttilönkesiä torjumaan, niin tässä on kuule hyvä hyttys S. Tää haisee kyllä niin pahalle, että en tätä itekään haistella, mutta tämä kyllä toimii. Ei oo tuohon suihkautunut käsineen, niin ei ne niissä viihy ollenkaan. Hyttys S. Se on S. Mä en viitti tätä naamaan laittaa, kun tämä oli tuju, että pallaa kulmakarva. Silmät menee umpeen. Mutta hyvää ainetta tuo hyttys S. Tultiin tällaisen risteyskohtaan. Tässä toinen rata tulee tuolta. Se lähtee semmoilta suoalueelta. No semmonen historia, että sotien aikaa sinne on venäläisiä raahattu tuolla junalla. Ne on viety sinne suon keskelle, ettei ne pääse tekemään pahuuksia sieltä. Tässä on nyt sitten toi raija niin kuin sitä muistona siitä. Jaa. Ei täällä resinalla saakaan ajaa. Prohibited for Raisines on resiina. Raisines. Perkelekko noin tulee. Anteeksi kiroida. Tulee suusta. Kirosanasta tulee suusta niin kuin noi öttyvännikkiä se, kun ne hyökkää sinne. Jaa. Ei sitten mennäkään resiinalla seuraavalla kerralla. No, kukaan sitä kieltää. Jo täällä poliiseja katsomassa, että millä ne kulkee. Ja vielä lampukki jäänyt tänne paikalle. Maistuu tuo hyttysessä niin kovasti suussa, kun sitä hieroo. Joo. Ja pikku huussi. Ei vieläkään oikein tee mieli mennä. Voi olla, että oma vessa on paras. Ovi kiinni. Ei oo hyttysiä eikä mitään muutakaan.
Seuraavana kokkinurkkauksessa pasta. AI fungi. Eli tekoälypasta. Eikö tekoäly sieni. Tekoäly sieni. Joo, ei hirveästi ennen naurata tämä homma. Ei naurata tämä homma enää hirveästi. Piti keittää tuota järvivettä, että loppu noin veet kesken. Juomavesi on nyt tuon näköistä. Näin saakeli. Oi helvetti. Tuo maistuu varmaan ihan paskalle. Tuonne minä pastaa sekkaan sitä laitoa, että te tarvitsisi hirveästi pullasta juoda. Riittää nyt tankata sitten noilla kaikilla. Sekoittaa sitä kaikkea. Katsotaan, toivottavasti ei tuu mahaa sekaisin. Mene mahaa ripuulille. Täällä minä ja muut paarmat. Tämä maisema on ihan kivaa. Semmonen järvimaisema. Molemmilla puoli on järviä. Vielä 15 kilsaa. 15 kilsaa, niin minä menen suoraan S-Markettiin ja minä ostan sieltä jätskiä ja vissyä ja kaikkea mitä tekee mieli. Mässy tänne heti naamaan. Näin se vaan menee. Oh. Tadaa. Täällä se on. Virrat. Varrella virran. Virroilla varren. Tämmönen paikka on virrat. Nosteeko? Joo, nämä on ihan onnistuneet nämä reissut. Mä saan tämmösen hotellihuoneen oikein, kun kerennyt tuohon yhteen bussiin, joka olisi täältä lähtenyt. Niin tämmösiä pikkujutskia aina tulee tossa, kun kävelee no kovasti. Tuolta oli nahka lähtenyt ihan kokonaan, tuli ihan vereslihalla toi pikkuvarvas. Muuten tossa ei tommonen ihan kiva kello. Täälläkin oli tämmönen kiva kello tullut tänne tommonen. Ai että kun makia possat. Oi kun nää vettää suuntaan. Makia possauttaa tommonen kun pääsee kotiin. Ai että. Joo. Tämmöstä tämä on kuule ihan mukavaa touhua tämmönen. Jalat on hellänä niin kuin ne pitää ollakin aina. Sanon minä. Taas kyllä hommaa. Kyllä nämä on aina semmosia kivoja reissuja, kun saa vaan kävellä ja mennä. Tietysti noita haavereita tulee aina välillä, mutta se nyt kuuluu tähän asiaan, että niin, ei sitä oikein ilmaa aina pääsekään. Harvoin on, että ei tulisi mitään. Joo.